Selvä. Nyt sitten konkreettia sen verran, että tuossa kun kuuntelin teitä, niin siellä oli ihan konkreettisia esityksiä, mutta siellä on myöskin sitä, että pitää tehdä. Mutta muutama konkreettinen kysymys teille. Mä katsoin niitä teidän vaaliesitteitä ja kuuntelin niitä teidän esityksiä, niin siellä jokainen teistä korostaa sitä, että yritykset työllistää ja se pitää tehdä helpommaksi tämä työn teettäminen ja yleensäkin se, että yritykset pärjää, niin teillä on siinä edessä punainen lappu ja vihreä lappu. Punainen tarkoittaa kielteistä ja vihreä myönteistä kantaa. Ja lyhyt ytimekäs kysymys, että ketkä teistä ovat valmiita kansanedustajana vaikuttamaan siihen, että työpaikkakohtaiset sopimukset voidaan tehdä helpommin kuin se tänä päivänä. Kysymys perustuu siihen, että puoluejohtajat, kun te kuuntelee puoluejohtajia, niin hyvin monet siellä puhuu tästä, että tämä olisi yksi sellainen iso asia, jolla voitaisiin purkaa tämmöistä byrokratiaa. Ketkä ovat sillä kannalla, että tätä työpaikkasopimista pitää helpottaa? Eli kaikki muut ovat sen kannalla. Maire on sitä mieltä, että ei. Ja haluaako joku sitä kommentoida sitten? Kaikki muut ovat sitä mieltä, että pitäisi joustoja tulla. Maire, ole hyvä. Joo, mä ajattelen sillä tavalla, kun olen ollut hirveän monessa firmassa töissä, sekä konsulttina että alaisena ja joissakin paikoissa työnantajana. Niin olen rehellinen ja sanon, että kyllä työntekijä on heikossa asemassa työnantajaa kohtaan. Ja vaikka työntekijöitä olisi 20 samassa firmassa, niin miettikääpä Kuusamossa esimerkiksi, niin missä yrityksessä työntekijät voisivat vastustaa, jos työnantaja sanoo, että kuulkaa, nyt meillä menee niin huonosti, että me puolitamme palkat tai pitää 15% vähentää palkkoja. Ei se, niin kun, ihmisten täytyy elää. Siellä se työpaikkakohtainen neuvottelu ei mun mielestä ole niin kuin pohjoismainen tapa. Mä haluan tähän sen verran kompata, että jos mä oon ymmärtänyt ne puoluejohtajien näkemykset tästä, niin asiahan menisi niin, että jos työpaikalla kaikki ovat valmiita sopimaan jostakin ehdosta, vaikka jonkun asian luopumisesta tai sitten työajan pidentämisestä, jos kaikki hyväksyy sen, niin näin voitaisiin jonkun aikaa mennä. Ja silloin työehtosopimus ei sitä estä, mutta jos joku on toista mieltä, niin silloin työehtosopimus tulee, siinä on turvana, että siitä ei niin kuin löysitä. Tämmöistä ollaan esitetty valtakunnan tasolla. Mika pyysi puheenvuoron. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tosiaan näissä mikro- ja pienyrityksissä niin on näitä haasteita, että heidän edustajat eivät ole olleet perinteisesti näissä neuvottelupöydissä niin vahvasti sopimassa näitä ja ottamassa huomioon näiden tämän pienyrittäjien ja siellä töissä olevien ihmisten kysymyksiä, että tästäkin syystä olisi syytä tietynlaista joustoa tälle sektorille saada, mutta totta kai minimipalkat ja oikeudenmukainen kohtelu ja tämmöiset perusasiat pitää aina. Niin on. Joo, ihan sen verran tuohon Maiden, että mä oon esimerkki. Minusta asia on nimenomaan toisinpäin, mitä Maire tuossa esitti, että silloin jos yrityksellä menee huonosti ja tiedetään, että kenties tulevaisuudessa tai on niin kuin todennäköistä, että tulevaisuudessa menee paremmin, niin eikö silloin olisi parempi, että työpaikalla pystyttäisiin sopimaan työntekijöiden ja johdon kesken siitä, että nyt sitten pudotetaan pikkusen palkkoja täksi aikaa, tai joku lähtee vähäksi aikaa pois, jos on semmoinen tilanne, ja sitten palataan takaisin, kunhan taas yrityksellä menee paremmin. Mutta periaatteessa pitää kuitenkin olla näin, että meidän ammattiyhdistysliike on siitä hyvä, että se on jollakin tavalla turvannut meidän työntekijöiden kohdalla sitä asemaa, että työntekijää ei potkita miten sattuu. Se on siinä mielessä hyvä, mutta pitää olla mahdollisuus sopia yhteisesti siellä työpaikalla. Kaikki, jos on mukana, niin hyvä. Ja jos on muutama vaan vastaan, niin siitä huolimatta pitää pystyä sopimaan. Muistakaa kommentit lyhyesti ja Maire seuraava. Joo, mä en näe itse mitään estettä sille, että niin kun testiin otetaan tämmöisiä pykäliä, kuten esimerkiksi Rukalla minun tietämän mukaan tehdään. Eli talvella ja sesonkiaikoina paiskitaan lujasti töitä, ylipitkiä päiviä, ja sitten se palkka tasataan niin kun kesän aikana tai hiljaisina aikoina. Ja tämä on kirjattu testiin. Musta tämä on ihan hyvä asia. Sillä tavalla voidaan mennä, mutta ei niin, että työntekijät ovat työnantajan sanelupolitiikan alla. Tuula.
Joo, kannatan lämpimästi tämmöistä työpaikkakohtaista sopimista, että sitä lisättäisiin. Ja työaikapankkien käyttöön ottaa esimerkiksi meillä Kuusamossa matkailualalla on juuri tämä, että välillä on paljon töitä ja sitten ei taas töitä olekaan, niin olisi ihan hyvä, että niitä voidaan tehdä vaikka pankkiin ja tällä lailla sopia yhdessä näistä asioista. Ja sitten todellakin tämä heikko taloustilanne yrityksessä, niin on varmasti viisaampaa, että päästään jonkunnäköiseen sopimukseen ja huono ajan ylitse. Ja toivon, että tämä olisi mahdollista työnantajien ja työntekijöiden välillä. Mutta toki työntekijälle pitää olla turva ja sehän on olemassakin. Tämähän käydään vain yhteisillä päätöksillä sopimalla näihin, päästään näihin muutoksiin. Ulla. Sen verran vaan kommentoin, että tällaisella tulisi joustavuutta erilaisiin työpaikkoihin. Ja tämä tuli kerrattu jo tuonne vuosityöaikapankki, mutta sekin on sopimuksen sisällä oleva. Eli joustavuutta lisää, että me saataisiin ihan oikeasti niin näitä työpaikkoja avautumaan. Sitten vielä Tero. Kiitos puheenjohtaja. Kyllähän tämä sopiminen omasta mielestäni just tässä niin kulminoituu tänne pieniä mikroyrityksiä just sen takia, koska siellä jos tätä yrityksellä menee heikosti, yleensä yritys joutuu käyttämään tulosta tai sitten ottamaan velkaa, että päästään sen huonon kauden yli. Mutta silloin jos niin päästään henkilökohtaiseen sopimukseen työntekijän ja työnantajan välillä, niin silloin se jousto tulee sinne yrityksen sisälle ja silloin niin se vaikutus, kun ollaan menossa ylöspäin, niin silloin se osaava henkilökunta on heti siinä niin kuin taustalla viemään sitä yritystä tulokseen. Eli minä kannatan sitä. Kiitos. Sitten toinen asia, mikä puolueiden välillä aiheuttaa näkemyseroja, niin on verotus. Eli täällä joku jo sitä mainitsikin, mutta jos ajatellaan Suomen kokonaisen veroasteen korottamista tai laskemista, niin sitten taas niillä lapuilla. Kuka teistä kannattaa, pannaan niin päin, joka kannattaa, niin silloin se on punainen, ja joka on sitä mieltä, että kokonaisveroastetta lasketaan, niin sitten on vihreä. Kuka kannattaa kokonaisveroasteen nostamista nyt tässä tilanteessa, joka olisi yksi keino, niin kuin jotkut puolueet näkee, niin tämän Suomen talouden kuntoon saattamiseksi ja elvyttämiseksi? Nostaminen on punainen, että jos veroja nostetaan, kokonaisveroastetta nostetaan, koska näkisin, että kuitenkin ihmisille se on enemmän ostovoimakartta kielteinen asia, niin, mutta tässä tilanteessa, kuka näkee, että veroastetta korotetaan, kuka näkee, että lasketaan? Eli onko punainen nyt nostaa? Punainen on, että kokonaisveroastetta nostetaan. Siellä on, mikä on punavihreä? Se lasketaan ja nostettiin. Mä nimenomaan tarkoitin kokonaisveroastetta. Ajattelin kyllä sen, että joku on valmis nostaa jotakin ja laskemaan, mutta kokonaisveroastetta, jos ajatellaan tässä tilanteessa, niin siitä on nimenomaan kysymys. Ja lähes kaikki on sitä mieltä, että veroja ei saa nostaa. No, Maarella on siihen kommentti. Olkaa hyvä. Joo. Silloin kun mennään puhumaan tämmöisestä asiasta, että nostetaan veroastetta, kokonaisveroastetta, niin se tarkoittaa suomeksi sanottuna, että nostetaan esimerkiksi arvonlisäveroa ruoassa, bensassa ja kaikissa näissä kulutukseen liittyvissä tuotteissa. Ja Suomessa on hirveän paljon huonompiosaisia, joilla suurin osa tulorahoituksesta menee just ruokaa ja vuokraa ja hygienian lasten vaatteisiin. Ja jos me pyrimme nostamaan kokonaisveroastetta, niin silloin nämä pieniosaiset, vähäosaiset joutuvat vielä huonompaan asemaan. Eli kokonaisveroasteeseen kuuluu todellakin tuloverot ja sitten nämä arvonlisäverot. Itse asiassa näin se ajatus olikin, ja sen takia se olikin lyhyt ja ytimekäs kysymys, että olisitteko te panemassa kuntoon maan taloutta veroja korottamalla? Vastaus oli kaikilla, että ei. Mutta sitten sinä kuitenkin haluatte kommentoida, mutta muistakaa lyhyesti, Niilo ensin. Ja... Joo, ihan sen verran on samaa mieltä kuin tuo Maire tuossa äsken, että nythän me pitää muistaa, että pienituloiset ihmiset, lapsiperheet, eläkeläiset, ne ovat niitä, jotka käyttävät nimenomaan kulutustavaroita ja ne käyttävät sen kotimaassa, eivätkä ne vie sitä rahaa ulkomaille. Jos meillä esimerkiksi arvonlisäveroa pystyttäisiin pudottamaan jonkun verran, niin silloin olisi mahdollista näin, että kulutus lähtisi nousuun, se toisi meille työpaikkoja ja se toisi lisää veroja
yritysten ja tuloverojen muodossa. Minusta se on niin kuin viisas ajatus nimenomaan niin päin, että arvonlisäveroa meillä pystytään jonkin verran laskemaan, mutta sitten meillä on tämmöisiä erilaisia veroja, kuten tupakko, viinavero, matkustusvero, ylellisyysverot, joita voidaan kyllä nostaa. Tero. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kyllä tämä on semmoinen asia, niin kuin varmaan kaikki ymmärtää, että se koskee sinne pienituloisen ja vähävaraisen kukkarolle kaikkein eniten, jos tämmöistä lähdetään tekemään. Ja kyllä mun täytyy niin kuin sanoa, että täällä täytyy olla aika kärkipäässä Euroopassa siellä kokonaisveroasteet niin kuin joukossa ja siinä määräytymisessä. Ja kyllähän meidän pitää saada noin rahavarat tuonne tukkoon tuonne pois Suomesta, niin sillä me saadaan myöskin alvia alas. Hyvä. Sitten noukee Mikalla vielä tuolla. Joo, kiitoksia. Ensinnäkin meidän pitää kitkeä harmaata taloutta ja tätä veronkiertoa ja sitten verojen talouden siirtymistä näihin veroparatiiseihin, että me saamme sinne valtion kassaan niin kuin, sitä lisää tuloa. Nämä pientuloisten ja sitten myös näiden pienen yrityksien verotusta keventäisin ja sitten myös selvittäisin, onko mahdollista esimerkiksi ruoan alvissa, niin alvissa suosia tämmöisiä lähiruokakautta ja luomutuotteita esimerkiksi. Ja sitten taas niin kuin varallisuusvero kautta tämmöiset kerskatuotteiden niiden alveja tai niin kuin niiden verotusta kiristää ja sitten taas palvelusektorin alveja, jotka työllistäisi, niin niiden alveja voisi keventää. Eli meillä on paljon semmoisia veroja, joita voidaan muuttaa, että se työllistäisi ja myös säädöksiä muuttaa, että se työllistäisi. Sitten Ulla. Tuossa todettiin, että Euroopan luokkaa jo meidän korkeita Euroopan luokkaa meidän veroaste, mutta kyllä se taitaa olla maailman luokkaa jo nämä kokonaisveroaste. Eli emme enää mielestäni voi korottaa veroja, vaan meillä pitää verotusta yksinkertaistaa ja sitten järjestää niin, että tämä verotus olisi jollain tavalla ennustettavaa, että ei olisi poukkoilevaa niin kuin tällä hetkellä. Tuossa toisessa päässä otettiin esille tämä harmaan talouden kitkemisyritykset ja mitä Suomessa on tehty, niin tämähän valitettavasti on tuonut meille nyt byrokratiaa. Eli meillä on jollain tavalla moraali löystynyt siinä, että on näitä välistä vetäjiä ja vilppiä tekeviä, niin ne on taas tuonut sitten tämä valvonta, niin on tuonut byrokratiaa sitten näille, jotka tunnollisesti toimivat, niin tämäkään ei ole ihan myönteinen asia yhteiskunnan kehittymisessä ollut. Tuula. Eli minusta se tärkein lääke on se, että se työn tekeminen pitää tehdä kannattavaksi, eli se tapahtuu verotusta keventämällä niin sille palkansaajalle kuin sille yrittäjälle, joka työllistää. Ja sitten verotusta keventämällä me saadaan sitä kansalaisten ostovoimaa paranemaan, niin sitä kautta ne lähtee ne rattaat pyörimään. Mutta sitten tässä on keskusteltu aina siitä pienituloisten, mutta sitten minä myös nostasin semmoisen asian esille, että minusta ei ole tasa-arvoista, että aina ollaan kiristämässä sitä parempituloisten verotusta, koska me Suomessa tarvitaan niitä kouluja käyneitä, hyvinkin tienaavia ja jopa pääomatuloja kerääviä ihmisiä. Niistähän meillä on pulaa. Myöskin. Mutta minusta on niin väärin, että jos on ihminen ahkera, kouluttautunut ja sitten ei muuta kuin verotuksella rangaistaan aina, että siitä ahkeruudesta ja säästäväisyydestä rangaistaan. No sitten tämä alvin kevennys tulee olla kaikille yrittäjille tasavuolinen, että silläkin helposti sitten aiheutetaan markkinoille sellaista epätasapainoa, jos niitä alvialennuksia ei anneta kaikille tasaisesti, vaan annetaan vaikka vähempi tienaaville yrittäjille. Ne heikentää sitten niiden yrittäjien toimintaa, jotka pystyisivät kasvamaan ja työllistämään myös työntekijöitä. Maire, lyhyt kommentti tähän vielä. Joo, tästä harmaasta taloudesta niin haluan yleisölle esittää kysymyksen, että nostakaapa käsi, kuka ei ole maksanut pimeätä palkkaa kenellekään. Ja muutama vain. Eli tämän, niin kuin me itse katsotaan, että se harmaa talous kuuluu kuvioon.
Ja se merkkaa, että jos mä pyydän kaveria luomaan lumet mun pihalta, niin mä sanon, että no ei tarvitse kuittia. Vai tarvitko kuittia? Teetkö halvemmalla? Sitten toinen asia, niin vaikka valtion budjettiin oli laitettu harmaan talouden niin kuin pysäyttämisrahat, joo, niin esimerkiksi poliisi, joiden piti ottaa uusia tutkijoita nimenomaan harmaan talouden kitkemiseen, niin he käyttivät juokseviin kuluihin nämä määrärahat. Että se siinä. Hyvä. Sitten säästöihin. Elikkä se on se kolmas oikeastaan sellainen iso asia, joka puolueiden välillä nähdään erilaisena. Puhutaan säästössä hyvin erilaisia miljardin lukuja. Eri puolueet esittää, miten pitäisi säästää tulevaisuuden vuosina ja mikä on se aikaväli. Kun te olette kansanedustajia kahden viikon päästä, miten te näette, missä te haluatte tai joudutte säästämään, niin kuin sanoitte, että ne on tiukkoja paikkoja eikä helppoja päätöksiä, mutta niitä joudutaan kuitenkin väistämättä tekemään, niin missä säästetään? Miten te lähtisitte mielellään konkreettisia näkökohtia, että se niin muuttuu lihaksi ja vereksi ja taitaa olla Tuula Vuorolta? Joo, mä nostinkin esiin, että mä julkisen hallinnon, ylipäätään julkisen hallinnon supistaminen. Ja sitten sosiaali- ja terveysmenot, on, jotka meillä on niin kuin karanneet kynsistä, että niistä meidän täytyy löytyä säästöjä. Ja nämä on niitä merkittäviä lukuja, joilla on merkitystä kokonaistalouteen ja kestävyysvajeeseen. Ulla. Julkiselta talouden puolelta, niin sieltä täytyy löytyä säästöjä, että meillä tämä kokonaisuus pelaa. Eli tämä jo aikaisemmin esille ottamani byrokratian karsiminen, eli että saataisiin ihan oikeasti sieltä tästä tuottamattomasta työstä niin ihan tuottavaan työhön niitä käsiä. Eli omasta työstäni voin sanoa sen, että 15 vuodessa niin minä olen joutunut luovuttamaan tällaista, että opetuksen kehittäminen on jäänyt vähemmälle. Minä joudun raportoimaan kaikkea sitä, mitä me olemme tehneet, ja siihen menee aika. Eli tehostamaan julkista taloutta. Mika? Joo, julkisen hallinnon keventäminen ja säästäminen siellä tarkoittaa valtion, kunnan ja maakuntahallinnon. Ja sitten esimerkiksi se liittyy näihin sote-kysymyksiinkin, että sitten tuliko maakuntahallinnossa kautta elyjen yhdistämisessä niin tämmöisiä maakuntapohjaisia hallintokokonaisuuksia, joissa niin yhdistetään asioita ja karsitaan, ja sitten ehkä näille sote-alueet tulee antaa verotusoikeus ja tuottaa näitä palveluita, mutta sitten suorat vaalit esimerkiksi. Sitten joidenkin yritystukien tarkastelu ei voi ehkä olla niin, että jotkut yritykset saavat automaattisesti samoja tukia joka vuosi, tarkastella ne läpi. Ja sitten rakenteellisena muutoksena me täytyy tehdä kokeilu tälle perustulolle, kokeilualueet, jonka 4 vuoden seurannan jälkeen niin tutkijat kriittisesti arvioivat, että tulisiko sitä kautta säästöjä vai kuluja. Mielestäni se olisi mahdollisuus ja se vapauttaisi työntekoa just täällä esimerkiksi Pohjois- ja Itä-Suomessa ja mahdollisesti ihmisten toimeentuloa. Ja sitten siinä esimerkiksi säästöistä. Sitten joitakin kulueriä pystytään päällekkäisyyksiä karsimaan. Niilo. Minä voin kerrata muutaman esimerkin. Kun minä aloitin työt lääkärinä Kemijärvellä 75 terveyslääkärinä, niin jokaiselle potilaalle oli varattu 15 minuuttia aikaa. Ja minä kerkisin siinä ajassa hyvin tutkia sen potilaan ja sitten tämän kokoiselle lapulle kirjoittelin ne tekstit. Ja potilas lähti ja kaiken tilastoin niin hoitin nämä vastaanottoavustajat. Kun tänä päivänä nuorta lääkäriä yritetään houkutella töihin terveyskeskukseen, niin ensimmäinen kysymys ei ole palkka, vaan se on kysymys, että kuinka pitkään on yhden potilaan vastaanottoaika. Ja jos sanotaan, että se on alle puoli tuntia, niin se sanoo, että minä en tuu, vaan minä menen muualle. Eli se tarkoittaa sitä, että tänä päivänä menee kaksinkertainen aika potilas yhden potilaan tutkimiseen, mitä meni vuonna 1975, ja se johtuu yksinomaan tietotekniikasta, joka on kertakaikkisen kömpelö, ja tilastoinnista, joka on kertakaikkisen kömpelö. Minun pitää joka potilasta tehdä tilasto, että seuraavana päivänä THL:ssä tyypit näkee, että montako flunssa potilasta on käynyt Suomen terveyskeskuksissa eilen. Tämmöiset tilastot. Sitten toinen esimerkki. Kun minä kirjoitan jollekin potilaalle, joka tulee vastaan, tulee sanoa, että minä tarvitsen punainen resepti.
Mä rupean tekemään sähköistä reseptejä, mä otan teistä tutkijasta potilasta. Minä klikkaan hiirellä 31 kertaa, joista osa on toisella hiiren napilla, osa on kaksoisklikkauksia, ja haron sillä hiirellä, että se kursori osuu paikalleen, niin samat 31 kertaa. Ja tämä on esimerkkejä siitä, mikä byrokratia meillä on sosiaali- ja terveydenhuollossa. Jos tämä pystyttäisiin tämä byrokratia karsimaan, avosairaanhoidon kapasiteetti olisi kaksinkertaiseksi. Ja mä oon ihan vakuuttunut, että sama homma on myöskin muualla niin valtion kuin kuntien kuin kuntayhtymienkin toiminnassa. Meillä on hirveän paljon joutavanpäiväistä byrokratiaa ja kun se saadaan sieltä poissa, niin ensinnäkin palveluja ei tarvitse karsia, mutta tulee säästöjä. Ihmiset pystyy tekemään sitä työtä, mihin ne on saaneet koulutuksen. Ja nythän tässä on tietenkin näin, että valtiovalta pyrkii tekemään karsintoja vain julkisiin palveluihin, ei sinne yksityispuolelle, jos näitä yritystukia ei oteta huomioon, niitä pitää osata kohdistaa paremmin. Ja se säästömäärä, mä en osaa sanoa, siitä on 2-6-8 miljardin säästöjä esitetty puoluejohtajat seuraavien 4-6-8-10 vuoden aikana. En minä tiedä, mikä näistä on oikea, mutta kun mennään järkevään systeemiin näissä, niin ihan varmasti julkiselta puolelta löytyy säästöjä. Tero. Kiitos puheenjohtaja. Eli sitten Teron lista niin sanotusti. Eli kyllä kans lähtee tuolta julkistalouden päällekkäisyyksistä, säännöllistyminen aiheuttamista lisätöistä, mitä sinne on kertynyt tässä 5 vuoden aikana. Sitten toinen on, että tulonsiirrot pitää saada verolle ehdottomasti. Että sitä jää Suomelle jotain, kun tänne investoidaan ja tehdään rahaa meillä suomalaisilla. Se pitää ehdottomasti verottaa. EU-tukipolitiikasta maksut vähemmäksi, EU-maksut vähemmäksi. Ja sitten on tämä arka-aihe, tämä kehitysyhteistyö. Mä näen sen sellaisena asiana, että jos meillä suomalaisilla on huono olla ja meillä ei ole töitä, minkä takia me pistetään maailmaan näkemään miljardin euroa. Maire. Joo, ihan tähän Terolle neuvoksi, tai siis oikaisuksi, että tulonsiirrot ovat veronalaista tuloa, ja kukaan ei saa ilmaiseksi esimerkiksi työttömyyskorvausta, vaan, tai sillä tavalla, että se on veronalaista. Sitten mä sanon tässä tajunnan räjäyttäviä juttuja, eli mä oon ollut hallinnon rationalisoimassa konsulttina muiden muassa entisessä Postipankissa, SYP:ssä, Instrumentaariumissa. No niin, ja nyt se lista. Joo, ja sanon sillä tavalla, että nyt on kovasti tätä hallintoa kritisoitu. Siinä olen osittain oikeassa, samaa mieltä. Mutta se, mikä on se tajunnan räjäyttävä juttu, on, että olen asunut Kuusamossa vuodesta 2001 paluumuuttajana. Ja olen tehnyt semmoisen havainnon, että jokaisessa hallinnon alassa rusmuilee joku hyvä veli, joka odottaa, jonka työt oikeasti on loppunut ja joka odottaa vain eläkepäiviä, että hän pääsisi hyvälle eläkkeelle. Eli käytännössä hänen töitä ei enää ole olemassakaan. Eli nämä pitäisi rationalisoida. Sitten olen ollut verkkokurssikoordinaattorina monessa paikassa, koulussa ja valtion puolella. Ja olen kertonut niille ihmisille, että tiedättekö, että samanlaista selvitystä tehdään tuossa teidän alakerrassa, eli teidän toisella osastolla. Ja porukat on ihan ihmeessä, että onko totta. Sitten tästä tehostamisesta, niin esimerkiksi Kuusamon kaupungilla niin on mahdollisuus käyttää ilmaisia puhelimia, eli nettipuhelimia. Kaikille virkailijoille on annettu koulutus minun tietämän mukaan. Nettipuhelinten käyttöön se on täysin ilmaista. Opetushallitus ja ministeriöt käyttävät tätä ilmaista nettipuhelua, mutta Kuusamon kunta ei käytä sitä jostain syystä. Me olemme niin varakkaita. Ja tästä lääkärin työstä niin sanon sillä tavalla, että Niilo on täysin oikeassa, että siellä tehdään paljon asioita
väärin. Eli lääkäri on liian korkeapalkkainen tekemään tilastoja. Oikein. Ja se näpyttelyhommakin, niin ei se kuulu sellaiselle, jolla on niin monen vuoden koulutus. Selvä. Nyt on niin monta kommenttia pyydetty, että menen tässä vaiheessa ensimmäistäkään. Nyt annan yleisö kysymykseen, kun en anna nyt. Te pääsette varmaan vastaamaan tässä, kun tuolta Mustosen Seppo on pyytänyt ensimmäisen puheenvuoron. Ja nyt kun Seppo sen verran sanoi vielä, että tässä on kuunneltu tähän asti Suomen talouden oikaisua, niin antakaa nyt te hyviä neuvoja näille tuleville kansanedustajille. Seppo, sä olet ensimmäinen, ole hyvä. Puheenjohtaja, toi Nio sai provosoitua käyttämään tämän sotesta, tullaan puhumaan seuraavallakin vaalikin, tai seuraava eduskuntajoutuista käsittelemään. Nio sanoi ihan oikein, että siellä terveydenhoitopuolella on kirvelle töitä, mutta miksi te olette toimineet täällä kaupungissa kunnissa ihan samalla lailla kuin tämä nykyinen hallitus on toiminut, ei tehdä mitään? Mä kerron esimerkin, Kuusamon terveydenhoitopuolella. Viimeisen 1,5 vuoden aikana on 2 kertaa Luomen poistossa. Ensin kävin terveystalon puolella siellä yläkerrassa ja sen hoiti lääkäri 20 minuutin ajalla. Menin terveyskeskukseen, siellä oli lääkäriä, hoitaja ja varmaan ministeri. Ja siellä postettiin pienen kylän, että miksi et ole tehnyt sitä organisaatio-uudistusta siellä terveyskeskuksessa. Sinäkin olet ollut siellä tekemässä näitä töitä ja en nyt sillä, että se on huono, mutta siellä on liikaa. Se oli napaka kysymys sen lisäksi, että nämä lähes kaikki maireja lukunottamatta taitaa olla niin, että ovat kuntapäättäjiä tällä hetkellä, sen lisäksi että haluavat eduskuntaan, ja Niilo ei ole Kuusamo terveyskeskuksessa, mutta olet ollut siellä ylilääkärillä, että olet varmaan sen parhaiten tästä porukasta, mutta muut ovat kaupungin valtuutettua määrää lukunottamatta, niin miksi ette ole tehnyt, tai aiotteko nyt sen tehdä, tai teettekö, kun olette kansanedustaja ja valtuutettu, niin joko rupesi tapahtumaan, ja tästä voidaan tehdä sellainen kierros, ja tuolla aloittaa. Joo, kiitos. Tuo oli kyllä ihan hyvä kommentti. Minusta sitä maalaisjärkeä pitäisi käyttää tuolla meidän terveyskeskuksessakin. Eli minä olen aina ihmetellyt sitä, että vaikka olisi minkälainen näköinen gynekologinen vaivake, niin pitää käydä ensin yleislääkärille ja sitten mennään, jos päästään gynekologille ja niin edespäin. Minä kannattaisin tämmöisiä näitä suoravastaanottoja, sairaanhoitajien suoravastaanottoja, fysioterapeuttien suoravastaanottoja, jonkun niskakivun takia, että pitää ensin mennä lääkärille ja sitten saapi lähetteen, jos saapi tai näin. Paljon olisi semmoista tehostamista. No sitten, jos me mennään tuonne korkeampaan hallintoon, niin minä äsken viittelyin sen takia, kun minä näkisin, että meillä on päällekkäisyyttä siinä, että meillä on sosiaali- ja terveysministeriö, eli STM, sitten meillä on tämä Valvira, sitten meillä on terveyden ja hyvinvoinnin laitos, eli THL, sitten meillä on avit vielä siellä välissä ja sitten tullaan me palveluntuottajat ja tämmöinen byrokraattinen koneisto valvoo kaikkea sitä meidän työn tekemistä. Ja sitten siellä on vielä Kelaa yhtenä vahvana toimijana, että näistä jostakin yhdistämällä, niin onko nämä kaikki ihan tarpeellisia. Sitten en voi olla ottamatta kantaa tuohon, kun tuolta Mikan puheesta nousi jo tästä sote-tuottamisalueesta. Tuottamisalueeksihan niitä nimitettiin tässä viimeisimmässä mallissa ja sanoit, että niille pitää antaa oikeus myös tuottaa niitä palveluja. Minä olen täysin eri mieltä, eli tätä tuottamista ja järjestämistä ei pitäisi sotkea toisiaan, vaan pitäisi olla viranomaiset, joiden tehtävä on järjestää ja sitten on palveluntuottajia, jotka tuottavat ja ihan oikeasti hankintalain mukaisella kilpailutuksella kilpailutetaan nämä tuottajat ja löydetään sieltä se kustannustehokkain laadultaan kelpoisuusehdot täyttävä tuottaja. Ja näin me saavutetaan semmoinen kustannustehokkuus tänne markkinoille ja aito kilpailu, joka hioo sitä hintaa. Tämä tietenkin edellyttää sitä, että myös julkisen sektorin hinnat olisi laskettava ja julkaistava, että me pystytään vertaamaan sitä, tuotetaanko se oikeasti se palvelu edullisemmin julkisella puolella vai yksityisellä puolella. Minä olen aina sanonut sen, että jos se osoittaa sen, että esimerkiksi minun yksityisen palveluntuottajan hinta osoittautuu korkeammaksi, niin minunhan pitää alkaa sopeuttamaan sitä, että minä pärjäisin siinä kilpailutuksessa sille julkiselle puolelle. Tämmöisiä säästöjä sieltä paljonkin löytyisi. Sitten Ulla, kysymys oli, että miksi ei ole tehty Kuusamon terveyskeskus näitä, mitä Seppo sanoi, toimenpiteitä, miten nyt aiotaan tehdä?
me oltu vissiin liian löperöitä. Me ei pystytty siihen. Eli tähän monessa minun käsityksen mukaan niin nämä toisiinsa sopimattomat tietojärjestelmät aiheuttavat sitten vaikka minkä näköistä harmia tuolla ja tuovat päällekkäisyyttä. Eli tuo Niilon esimerkki näistä näpsytyksistä, niin se ei ole ainut, että se on varmaan jokaisen pöydällä aina silloin tällöin, kun yritetään saada esimerkiksi, minäkin kun yritän saada päätöstä siitä, että määräaikaiselle sijaiselle saataisiin palkkamaksettua, niin niitä näpsytyksiä tulee kuule melko monta, ja se ei ole minä ainut sen näpsyttäjä sen palkanmaksuun, vaan siinä on monta muutakin sitten. Mutta sen verran Mairille toteaisin, että onhan meillä käytössä nyt näitä esimerkiksi lynkijärjestelmä kaupungilla, eli tämä tietenkin mahdollistuu sen käyttö niille henkilöille, jotka ihan koko ajan istuvat siinä tietokoneen ääressä, siinä päätteen ääressä, niin silloin on näitä, nämä puhelut ovat maksuttomia. Toki järjestelmät niihinkin ovat maksaneet sitten, mutta ne, jotka ovat vähäkään liikkeellä, niin kyllä se vaatii puhelimen vielä puhelimen käytön. Mikalle toteaisin tuossa, kun hän sanoi, että pitää poistaa yrityksiltä tuet, jota yritykset saavat vuosittain, niin minä näkisin esimerkiksi yhden tällaisen tuen, joka on ehdottomasti säilytettävä ja kohennettava sitä, niin logistiikkatuki, eli poistaa tätä syrjäisyyden ja pitkien etäisyyksien harmia. Ja minusta tämmöinen tuki jo täytyy ehdottomasti olla ja vielä meillä pitää saada se kilpailukykyiseksi naapurimaan Ruotsin kanssa. Mikä se lyy? Mika! Seuraava kysymys edelleen se, että miksi ei tehty ja mitä tehdään? Kiitoksia. Ensin kommentoin sitten tuohon Ullolle, että totesin, että yritystukia pitää tarkastella, että onko ne semmoisia automaatteja. Ne pitää siis tarkastella, ei poistaa, vaan tarkastella, onko siellä semmoisia karsittavia, säästettäviä ja sitten kohdentaa mahdollisiin parempiin ratkaisuihin. Tähän esimerkiksi polttoaineen tuo suosiminen biopolttoaineilla ja tämmöisiä, jotka biotalouden myötä niin metsäteollisuus itse tuottaa, niin niiden suosiminen verotuksessa voisi olla yksi ratkaisu. Mutta sitten toinen asia, niin Tuulalle niin mainitsin sitä, siis totesin, että näille sote-alueille tai mikä nyt on se lopullinen versio, niin sille mahdollisesti pitäisi antaa verotusoikeus. Meidän pitää keskustella, mitä tarkoittaa kunta, mitä tarkoittaa maakunta. Esimerkiksi Kainuun hallintomalli, mikä ehkä olisi ollutkin hyvä hallintomalli, kaatu siihen, että sillä ei ollut verotusoikeutta. Ja myös sillä tavalla, että sillä Kainuun maakuntahallinnon ja kaikki esimerkiksi valtion metsätalouden tekemät hakkuut, niin osa sitä tuotosta pitää tulla sinne maakuntahallinnolle, joka kohdistaa, mihin ne kulut toteutetaan. Ja sitten esimerkiksi, kun aikaisemmin totesin, että pitäisi olla kaivosvero, niin kaivosveron kautta sinne maakuntahallinnolle tai kunnalle tulisi osuus tuotosta ja kaivosvero, mutta sitten vielä osuus tuotosta sille hallinnolle. Ja se valittaisi parlamentaarisesti se organisaatio kansanvaalille ja ne päättäisi, mitä siellä rahakakulla tehdään. Ja kyllä kannatan kilpailua myös sille sote-sektorille tuulelle korjaus. Ja niin kuin aitoa, että siinä myös pienyrittäjät niin pystyy kilpailemaan niistä palveluista. Pääsääntöisesti kuitenkin perusterveydenhoito pitäisi toimia julkisen alla. Ja mitä kunta tähän Kuusamon terveyskeskukseen, niin siellähän on tehty osittain, pyrkineet ihan aidosti tekemään säästöjä ja luovia ratkaisuja, mutta monesti on myös varsinkin Kuusamossa sellainen kulttuuri, että valitettavasti jos joku esittää hyvää ideaa, niin jos se tulee väärältä taholta, niin saadaan tyrmätä ja sitten puolen vuoden päästä tai parin vuoden päästä se itse toteutetaan. Että mun mielestä ne pitäisi nämä hyvät ideot, että mitä henkilöstölläkin on tai sitten eri puolueilla, niin kaikki ideat otetaan ennakkoluuttamisen tarkasteluun ja sitten tarkastellaan niitä eri näkökulmista, onko se säästöä tuova ja tehokkuutta tuova ja sitten otetaan toimeenpanoon. Eikä poliittista syystä, että kelle sitä kunnia tulee, niin aina torpata niitä ideoita. Että tämmöinen päätöksentekokulttuurin muutos on varmasti meillä jarruttanut monta hyvää asiaa tässä kunnassa. Kiitoksia. Niilo. Joo, minä kerron taas esimerkin. Muutamia vuosia. Lyhyesti. Niin, mutta juuri tähän samaan liittyen. Tähän, että miksi ei ole tehty jotakin. Koska muutama vuosi sitten tuli THL:stä tämmöinen määräys, että pitää kirjata myös negatiiviset löydökset sinne terveyskeskuksessa potilaita vastaanotetaan. Negatiivinen löydös tarkoittaa sitä, että jos potilas tulee kurkkukivun takia, niin se ei riitä, että lääkäri katsoo kurkkuun ja kirjoittaa sen sinne tekstiin, vaan pitää kirjata myös, että keuhkot on kuunneltu, sillä ei ole keuhkokuumetta, korvat sillä on terveet. Että jos sillä sattuu tulemaan keuhkokuumessa jääke, niin lääkärin selusta on turvattu. Ja ihan samalla tavalla, niin myös tänä päivänä sairaanhoitajat joutuvat kirjaamaan, kun ne tutkivat tuolla terveyskeskuspuolella sen, koska nämä määräykset on THL:stä.
Ja vaikka kuinka me täällä yritettäisiin, niin me emme saa kaikkea sitä määräys tuolta viidakkoa pois, mitä tuolta meille annetaan tuolta ylhäältä. Ja toinen asia on sitten, että nythän terveyskeskukset yritetään usuttaa ultratasa-arvoisiksi. Eli siellä on näin, että jos kerran yksi potilas joutuu menemään sairaanhoitajan kautta lääkärille, niin kaikki muutkin pitää mennä samalla tavalla, ettei kukaan tule niin kuin etuoikeutetusti. Ja mä kerron Oulun terveyskeskuksesta tätä lyhyen esimerkkiä Matti vaan, niin tänä päivänä minulle kertoi Rotuaarella yksi rouva, että kun hän kävi miehensä kanssa yksityisellä poistettamassa luomen, niin hän meni sitten Oulun terveyskeskuksen hyvinvointikeskukseen tikit pois, niin ei, siinä pitää aika varata ja viikon päästä saattaisi jo päästä. Että siis tämmöisiä hölmöyksiä meillä tehdään. Minä olen ihan varma, että meillä Kuusamon terveysjuksessa ihan samanlaisia hölmöyksiä siltäkin ajalta kuin minä siellä olin, koska näitä niin kuin yritetään sovitella näitä pakollisia kaiken varmistamiskirjauksia ja ultratasa-arvoisuutta ja tämmöistä. Tulee tuottajamallista, minä mielelläni sanoisin jotakin Oulusta, mutta enpähän nyt kerkiä sanomaan tässä puheenvuorossa. Tero. Kiitos puheenjohtaja. Mistäkään sitä aloittaisi? Voin tästä sanoa, että meillä 2011 tuli tämmöinen talousunioni, missä määrättiin, että heikommalle valtiolle Euroopassa on annettava tulonsiirtoja. Ja mä en ymmärrä sitä väärin, mitä mä tarkoitin. Eli vaikka Suomella on melkein 100 miljardia velkaa, niin meidän pitää silti siirtää sinne. Eiköhän tällä pitäisi laittaa loppu, mutta se siitä. Mutta minkä takia tuli tämä yleisökysymys tästä, että minkä takia Kuusamon terveysasema ei toimi sillä tavalla, kun se voisi toimia. Niin mä näen siinä, me luettiin toisessa päivänä hyvän ystävän kirjoitus, varmaan kaikki on lukenut Koillissanomista, niin mä luulen, että se syy on sijaisuuksissa. Ei tehdä sinne toistaiseksi voimassa olevia sopimuksia, mitkä auttaa jaksamaan siellä ja uskoa Kuusamossa niin kuin työpaikkoihin. Mun mielestä se on se syy. Maire. Joo. On pakko jatkaa tästä, mihin Tero opetti. Eli minulla on monta ystävää, jotka ovat todella sitoutuneet niin kuin lähihoitajan tehtäviin. Ja minusta se on siis aivan järkyttävää, että ihminen saa vain kuukauden työsopimuksen ja hän on pari päivää niin kuin ilman työsopimusta. Sitten hän saa 2 kuukautta työsopimuksen. Ja tätä rataa on jatkunut ainakin 5 vuotta. Ja silloin kun hän on töissä, niin kuunnelkaa tätä. Hän menee aamuvuoroon. Sitten se päivävuorolainen on sairastunut, niin tämä samainen ihminen joutuu tekemään 2 vuoroa. Ja parhaimmassa tapauksessa 3. vuoroa. Ja mä sanon näin, että kun pula on lähihoitajista, niin miten kaupunki tekee tämmöisiä sopimuksia, kun tiedetään, että sijaisia tarvitaan, että eikö sen sijaan pitäisi näitä ihmisiä, jotka haluavat tehdä sitä lähihoitajan työtä, niin eikö heitä pitäisi pitää kuin kukkia kämmenellä ja antaa heille asialliset sopimukset. Mutta tämä, joka on saanut ohjeet, että täytyy säästää, niin hänhän pyörittää näitä lyhyitä sopimuksia sen takia, että ei tarvitse maksaa 11% vuosilomakorvausta, vaan voidaan maksaa 9,5%. Että se summa, jota sillä tavalla säästetään, niin se varmasti joutuu maksamaan enemmän, niin kun sen joutuu maksamaan sitten muulla tavalla. Sitten tästä rationalisoinnista, niin kun olen seurannut Kuusamon kuvioita vuodesta 2001, niin olen pannut merkille, että se rationalisointi on sitä, eli järkeistäminen, että nämä sihteerit ja toimistoihmiset, kirjanpitäjät, niin heille työnnetään enempi ja enempi työtä, ja kuka niille työntää? Päälliköt ja johtajat, jotka vaan liitelee siellä ja käyvät Oulussa ja ottavat siitä päivärahoja, että mun mielestä olisi täälläkin niin kuin rationalisoimishomma tarpeen. Tämä on myös nyt sellainen yleisöllinen kysymys. Tämä on sinänsä mielenkiintoinen, Seppo ihan aika hyvin proposoitti, nimittäin nyt sä sait nämä päättäjät itse voittimaan omaa järjestelmää. Tämä on aika mielenkiintoinen, että kaikki ottivat sitä mieltä, että se homma ei toimi. Nyt pitää sitten tehdä jotakin. Mutta nostakaa käsi ylös te, jotka olette sitä mieltä, että ajatellaan kokonaisuutta. Kun nyt kuultiin vain huonoja uutisia terveyskeskuksesta, vain huonosti toimii.
ainakin itse on kuullut myöskin ja kohtuullisesti itsekin joskus, kun on tarvinnut saanut hyvänkin palvelu sieltä, niin ja niitäkin kokemuksia ihan varmasti on, että kaikki on. Nostakaapa käsi ylös te, jotka olette sitä mieltä, että kokonaisuutena Kuusamon terveyskeskus toimii tällä alueella kohtuullisen hyvin. No niin, noin se kääntyy. Kiitoksia, tämä oli ihan hyvä. Eli kohtuu hyvä todistus kuitenkin. Me ymmärretään, että aina kaikki emme putkeen, mutta kohtuullisesti on toiminut. Siellä on monta puolta, aivan oikein. Pikkusen täsmennän tuohon, että se toimii, mutta siellä yli. Hyvä. No nyt sitten mennäänpä sillä tavalla eteenpäin. Tuossa on taas kommenttia niin paljon, että mä en niitä annakaan, kun teillä on aivan kommentti perään. Yksi tutkija, tuo Erkka Railo, sanoi aika hyvin, että hyvän ehdokkaan tuntee siitä, että se minuuttiin pystyy todella kiteyttämään sen sanomaan sen itse, ei tarvitse kauheasti niitä parannella. Tietysti aina toisen sanoo, että mä tiedän kokemuksestakin, että toisen sanomaan kirvoittaa jotakin sanomaan. Mutta erittäin hyvin olette kyllä selvinnyt tilanteesta. Aika mukavasti luiskahditte kyllä paikalliseen terveyskeskukseen, kun kysyin valtakunnan säästöjä. Mutta niitäkin teiltä tuli ihan hyvin ja konkreettisia, mutta nyt mentiin jo tähän Kuusamon paikalliseen.